Te teette teidän Suomen romaniyhdistyksen kanssa niin kuin tosi paljon tuollaisia tutkimuksia ja kyselyitä. Joo. Tai mä lukasin vähän teidän nettisivulta, niin onko siellä jotain sellaisia kyselyitä tai tutkimuksia, mitkä on jäänyt sulle niin kuin mieleen tai mitä on niin kuin, mistä sä halusit puhua? No ehkä niin kuin, se ehkä mikä on jäänyt niin kuin kaikista eniten mieleen on ollut semmoinen niin kuin kysely, että nuori romani luotatko poliisiin? Ehkä ollut semmoinen, niin kuin, että siitä tehtiin sitten ihan tämmöinen niin kuin poliisi ammattikorkean ja poliisihallinnon kanssa tehtiin ihan tämmöinen, niin kuin, tämmöinen julkaisutilaisuus ja meidän sen hetkinen työntekijä Kaisla Kulmanen niin kuin kirjoitti tästä ihan semmoisen raportin, vai miksi se nyt kutsuu. Ja se ihan julkaistiin, että se on esimerkiksi siellä meidän nettisivuilta, on mahdollisuus lukea se. Että se on ehkä ollut se, niin kuin, että mihin ollaan sitten itse haluttu, niin kuin, niiden tulosten perusteella ollaan haluttu itse niin kuin, lähteä rakentamaan ja kehittämään, edistämään niin kuin, ja murtamaan myös niin kuin romaneittenkin puolelta niitä ennakkoluuloja, niitä asenteita, joita on niin kuin sitten virkavaltaan ja poliiseihin tällä hetkellä. Ja sen takia niin kuin ollaan myös niin kuin tuolla poliisiammattikorkeakoulussa ollaan niin kuin käydään, tai ollaan käyty, nyt ei korona-aikana olla käyty, mutta ennen tätä koronaa niin oltiin niin kuin tietyn tasavälin aina uusia poliisiopiskelijoita niin kuin käytiin kouluttamassa ja kertomassa siitä, että kuinka kohdata romania ja kuinka kohdata ylipäätään yksilöinä. Ja se oli mun mielestä oli niin kuin niin voimaannuttavaa ja ihanaa nähdä, että ne poliisiopiskelijat, jotka on juuri aloittanut sen, ne opinnot siellä, ne ei ole niin sanotusti semmoisia, niillä ei ole semmoisia pinttyneitä ajatusmalleja mistään tietystä niin kuin vähemmistöryhmästä, vaan on enemmänkin just niin kuin silleen avonaisia ja ne on niin kuin halukkaita kuulemaan ja näkemään ja oppimaan uutta. Ja se haluaa ottaa ihmiset yksilönä vastaan, niin mun mielestä se on jo niin kuin iso muutos. Että jotakin ihan parempaa, että jotenkin parempaa suuntaa ollaan menty tässä maailmankaikkeudessa ja mä uskon, että sinne mennään koko ajan entistä enemmän. Se vie oman aikansa, mutta hiljaa hyvä tulee. Joo, tuo on tosi hyvä ja varsinkin, niin kuin, että sä pääset näkemään ja tekemään jotain sellaista, missä sä näet, että sun työllä on merkitystä. Se saattaa niin kuin vaikuttaa monen ihmisen ennakkoluuloon ja että se saattaa niin kuin helpottaa myös. Niin kuin, ja mä veikkaan, että toi pätee myös muihinkin asioihin, niin kuin erilaisuutta ylipäätänsä. Että ei pelkästään, että kun kohtaat romani nuoren tai romani henkilön, vaan kun kohtaat ihmisen, joka ei ehkä näytä niin kuin sun porukalta tai näyttää erilaiselta, että kannattaa niin kuin tiedostaa noita asioita. Ja myös sekin, että niinku semmoinen tietynlainen poliisiviha tai tämmöinen, mikä saattaa olla niinku maahanmuuttajataustaisilla myös, tai niinku ihmisillä, jotka on erilaisia, niin karu, tai siis se, siinä, tuossa on niinku kolikon kääntöpuoli, on joitain poliiseja, jotka on, niinku niiden asenteet on tosi negatiivisia. Et mä itse pyrin käyttäytymään aina hyvin erilaisten ihmisten kanssa ja iästä riippumatta, sukupuolesta riippumatta ja taustoista riippumatta, koska jos mä en tunne jotain henkilöä, miksi mä käyttäytyisin huonosti? Ja se ei ole Niinpä. vaan hyvä tapa ja se ei johda mihinkään hyvään. Ja mä saatan olla niin kuin tosi, niin kuin jos poliisi vaikka pysäyttää tai tekee jotain, tiedätkö, mä saatan olla niin kuin tosi niin kuin cooperative, eli mä saatan niin kuin toimia just sen mukaan, miten se poliisi ohjastuttaa ja sitten olla siinä tosi mukava. Tai silleen, niin kuin, ei silleen, niin kuin, että nuoleskelee, mutta että on niin kuin Ymmärrän asiallinen. sinua, koska mä toimin samoin. Jep, mä yritän olla asiallinen ja sit saattaa olla, että se saattaa niinku kohdella sua silleen, tiedätkö, semmoisella pienellä sellaisella tylymaisuudella. Mä ymmärrän, että jos joku ihminen niinku on sulle niinku ärsyttävä, niin silloin pitää ehkä niinku tuoda silleen, että hei, sä et voi kohdella mua näin, että mä voin niinku pistää takaisin. Mutta jos joku ihminen on sulle niinku kiva tai silleen, että ei lähde karkuun, ei yritä lyödä sua, ei mitenkään puhu epäkunnioittavasti tai loukkaavasti, että miksi sun pitää käyttäytyä noin? Niinpä. Et kunnes, ja kaikki me ollaan syyttömiä, kunnes sä todistat, että me ollaan syyllisiä, mutta jotenkin tuntuu, että ihmiset, jotka niin sinä tai minä erotaan kantaväestöstä tietyllä tavalla, niin että välillä tulee sellainen fiilis, että mun pitää koko ajan todistaa, että hei, mä oon syytön, ei mulla ole asetta, tai en mä tee tässä mitään, tai niin kuin pitää todistella sitä tilannetta, ja pitää olla jotenkin ekstra kiva sitä poliisia kohtaan, että se ei niin kuin vahingossa triggeröidy tai ymmärrä sitä tilannetta väärin. Tuttuja mietteitä ja tuttuja niin kuin käytänteitä, että onhan se niin kuin, että jotenkin se järkyttää just itsekin, että kun
mahdollisimman neutraali, mahdollisimman normaali. Ja yrität olla just se, että et nuoleskele, mutta yrität olla semmoinen super, super niin kuin positiivinen. Ja just se, niin kuin, että jos se poliisi sanoo jotakin, että sun ääni niin asiallinen. Ja sitten se, että omalla äänen sävylläkin yrität niin kuin viestittää sitä, että hei, mä oon kunnon kansalainen, kohtaa mut yksilönä, älä laita mua sinne samaa kategoriaa, koska jokaisessa vähemmistöryhmästä tai kulttuuriryhmästä tai taustaisista, niistä löytyy niitä hyviä ja huonoja ihmisiä, se on fakta. Mut just se, niin, jos menee Ruotsiin, niin huomaa, että niin kuin kantaväestön suomalainen, niin kuin sitä luokitellaan juopaksi Ruotsissa. Et jos sä puhut suomea, niin kaikki katsoo sua silleen, niin kuin, että oot sä vähän niin kuin huonompaa kastia, tai tietyllä tavalla, että siellä on semmoinen tietynlainen stigma myös, että tota vaan tapahtuu aina, kun menee jonnekin paikkaan, niin me ollaan kaikki vähemmistöjä täällä maailmassa, enemmän tai vähemmän, riippuen paikasta.